videolla on tänään koja, jossa MV-akustan Enduro Velose, merkin ensimmäinen Adventure malli. MV-akustalla on maine hyvännäköisten urheilullisten ja nopeiden pyörien valmistajana. Tämä oli minulle ensimmäinen ajokerta MV-akustalla, joten odotukset olivat korkealla. Alkuun on todettava, että Enduro Velose on hyvännäköinen moottoripyörä ja sen väritys on myös hyvin onnistunut. Istumasento on luonteva. Istuimella viihtyy helposti satoja kilometrejä. Kaikki hallintalaitteet ovat hyvin ulottuvilla ja kevyet käyttää. Ajoasento toimii myös seisten. Asento on luonteva ja tankista saa hyvin tukea. Pyörän etuosa plekseineen suojaa kuljettajaa ajoviimalta. Kookas mittaristo on selkeä, poikkeuksena himmeät ja pienet vielä merkkivalot. Pyörässä on erittäin hyvät peilit. Kolmisylinterinen moottori on kokonaan uusi ja yllätti positiivisesti alaväännöllään, sporttisella tehollaan ja makealla saudillaan. Käyntiäni on urheilullinen jo alakierroksilla, mutta saa suu messingille, kun kaasukahvaa kierretään kunnolla. Silloin alkaa tapahtua, myös vauhti kasvaa nopeasti. Endurovelo on ketterä, vakaa ja nopeasti sekä tarkasti ohjautuva asfaltilla. Vastapäivän pyörivä kampiakseli ilmeisesti kompensoi 21 tuuman etupyörän hyrrävoimia. Sahsin täysin säädettävä alusta sekä edessä että takana on laadukas. Jousitus on mukavan pintapehmeä, mutta myös kantava. Ajo sujuu kaksi päällä minkään juurikaan muuttumatta. Jousitus toimii myös soratiellä ja montuissa. Bridgestonein renkaiden ajotuntuma ei soralla ja hiekalla ole paras mahdollinen, mutta asfaltilla ne toimivat erittäin hyvin. Endurovelo se on tarkoitettu enimmäkseen asfalttiajoa ja erityisesti nopeita mutkateitä varten, mutta sillä selviää sorateilla ja karumpi rengastus auttaa, jos haluaa pöpelikön puolelle. Pyörän paino voi toki asettaa rajoituksensa. Endurovelo se painaa nimittäin 224 kiloa ilman nesteitä ja samalla se on pikkusen yläpainoinen. Se on myös vähän korkea. Istuin korkeus on alha, alhaisimmillaan 850 milliä ja ylemmässä asennossa 870 milliä. Alempi sopi 179 senttiä pitkälle kuljettajalle. Brembo jarrut pysäyttää pyörän tehokkaasti ja tunnokkaasti. Se ei myöskään nyökkää kohtuuttomasti jarruttaessa. Endurovelosessa on tuhti Ajotapavalintoja on neljä, yksi niistä räätälötävissä kuskin mieltymysten mukaan. Vetoluistoneston saa pois päältä, samoin takapyörän apsin. Apsit ja luistonesto toimii myös kaarteissa ja pyörästä löytyy viilien ja takapyörän nostonesto sekä sporttinen, hyvin sporttinen lähtöavustin. LED-valot sekä Bluetooth- ja Wi-Fi-liitettävyys kuuluvat pakettiin. MV-akustan omalla appillä voi tuoda navigointitiedot mittaristoon ja ohjata pyörän parametreja. Normaalisti valinnat tehdään vasemman kaavan monitoiminäppäimistöllä. Valikot ovat selkeitä ja helppoja käyttää. Vakion nopeuden säädin helpottaa kaasukäden puutumista pitkillä ajomatkoilla. Avaimet on käynnistys, avaa myös pensatankin korkin. MV-akusta Enduravelsen hinta on perusvarustuksessaan yli 30 000 euroa. Onko pyörästen hintansa väärti? Vireä moottori ja laadukas jousitus sekä ajomukavuus puoltavat sitä. Kannattaa käydä kokeilemassa, jos on intoa sporttisempaan keskikoon adventurepyörään. Sitten Endurovelosen plussat ja miinukset. Plussia ovat ehdottomasti moottorin kierrosherkkyys ja sporttisuus, jousituksen laatu, jarrujen toiminta ja tähän samalla voisi laskea vielä äänenkin. Ja miinuksia sitten taas on tuo vilkkujen näyttö mittaristossa ja vilkkujen toiminta. Hintavarauksin ja sitten painovarauksin.